Morjesta! Se on Anto Jyrö taas. Täällä näin sun apurakot vahvempaa ja lihaksikkaampaa kehoa. Ja tänään mä haluaisin keskustella semmoista kuumasta aiheesta kuten toistoalueet. Paras toistoalue lihasten kasvatukseen. Paras toistoalue voimakasvatukseen. Ja onko ylipäätään semmoista? Jes, eli avataan pikkusen. Eli yleinen uskomus on se, että paras alue, jos sä haluat treenata voimaa, sä oot tulla pahvaksi, niin sun pitää treenata noin 1-16, että sä saat silloin rekrytoitua mahdollisimman paljon niitä lihaksia sieltä, niin sanotusti lamppuja syttymään, mahdollisimman paljon voimaa tuotettua sieltä. Ja että sä totut siihen isoon painoon. Ja sitten taas toisaalta lihaksen kasvatukseen sä haluat mahdollisimman paljon saada rasitusta siihen lihakseen, mahdollisimman paljon saada niin sanottua pumppia aikaiseksi ja uupumusta sinne lihakseen. Saat sitä kasvuärskettä sinne, niin sun pitäisi tehdä sinne 8-12-15. Nyt tässä vaiheessa mä haluan sanoa, että kannattaa tämmönen ajattelutapa heittää niin sanotusti roskiin. Eli sen sijaan, että sä ajattelisit sitä toistoaluetta, mitä sä teet, niin ajattele monta kovaa sarjaa sä teet treenissä. Eli paljon tärkeämpää kuin se, että millä toistoalueella sä teet, teet sä 15, 10, 15, on se, että sä teet kovalla intensiteetillä ja sä teet sen liikkeen loppuun asti. Tai siihen asti, kunnes sulle tulee tekninen failure, eli se toistoa kannattaa aika rumalta. Tähän syy on se, että sille ei ole väliä, että teetkö sä 15 painolla, 10 painolla. Kun sä viet sen liikkeen tarpeeksi loppuun asti, niin sä rekrytoit sieltä kaikki tai melkein kaikki lihassolut ja sä saat sinne sen halutun kasvuärsykkeen. Mutta mä suosittelen silti suurimman osan ajasta olemaan siellä suuremmilla toistoalueilla. Niin kuin sanotaanko sinne 8-15 välille. Myös isoissa pääliikkeissä, johtuen siitä, että oman kokemuksen mukaan on helpompi viedä itsensä niin sanotusti uupumuksen asti ja lähemmäs sitä failurea siellä 10 paikkeilla kuin siellä 5-14 paikkeilla. Että sä saat sen oikean stimuluksen sinne lihakseen ja hermostoon. Sitten taas, jos sä haluat testata vaikka sun ykkösmaksimia, sulla on voimanostokilpailu, vahvimieskilpailu, mikä vaan, ja sun pitää totutella niin isompiin painoihin. Pitää muistaa se, että painon nostaminen on myös taito, meidän pitää harjoitella sitä. Jos sä haluat olla hyvä nostamaan 11 penkissä, maastavedossa kyykyssä, niin sun pitää harjoitella sitä. Mutta se on sitten lämpöinen kilpailu. Suurin osa ajasta, 80% niin sanotusta treenikaudesta eli vuodesta, mä käyttäisin siihen, että mä tekin sen isommilla toistoalueilla, koska mä saan tehtyä paremmin uupumuksen asti, joka vastaa sitten parempaa lihasten kasvua. Maastaveto, penkki, kyykky esimerkkinä, leoveto. Mä tekisin siihen asti, kunnes mä tiedän, että seuraava toisto ei niin sanotusti näytä enää hyvältä, eli tekninen failure. Mut sitten pienet liikkeet, kuten hauiskääntö ja tämmöset. Mä tekisin siihen asti, tai itse asiassa, täydelliseen failureen asti. Mä tykkään itse pudotussarjoista. Ja pudotussarjan jälkeen mä tykkään vielä tehdä teknisiä pudotussarjoja. Eli mä saatan tehdä vaikka hauiskääntö loppuun asti 3 pudotussarjaa. Sen jälkeen mä teken vaikka low rowta, niin kuin kehonpaino soutua. Niin tässä mä saan vielä hauiksen, joka on valmiiksi väsytetty vielä enemmän. Tai sitten mä teen kyykkyjä reidioeduksi, jonka jälkeen mä teen kopeltikyykkyä paino tässä edessä ihan loppuun asti. Eli näissä liikkeissä on turvallista vielä failureen ja suotavaa, sä haluat saada se pumpi sinne aikaiseksi. Kyykky ja tämmöiset liikkeet on sitten taas on sen voimantuottoa. Eli viet sen failureen asti ja vielä vähän pidemmälle näissä turvallisissa liikkeissä. Yes, elikkä kotiin vietävä niin sanotusti idea tässä videossa oli tarkoitus se, että unohdat toistoalueet, vie liikkeet loppuun asti tai niin lähelle kuin mahdollista. Ensi kerralla vie vähän pidemmälle. Lisää painoa, enemmän toistoi, vähemmän palautusaika, mitä vaan, teet vähän enemmän kuin viimeksi. Pienissä liikkeissä, apuliikkeissä niin sanotusti, ja failureja vielä pidemmällä, mahdollisimman pitkälle, niin pitkälle kuin kipukynnys riittää. Ei muuta kuin iloa ja hauskuutta treeneihin. Muista tilata kanava, tykkää videoista, jaa video. Kiitos.